Huomenta. Kello tulee 5:50. Aku on nyt lähes aamulenkille. Tämä on 20. päivä ja koiritten kiinnipitoaika loppuu, niin me päästään tuossa kallistumassa sen jäniksen perään tai etsimään jänistä. Katsotaan, menneekö kauan aikaa, kun löytyy jänis. Saapi se parisen tuntia laukkua sen perässä. Pääsee kunnon lenkille. Pääset, oota. No niin, päästetäänpä sen nettiin. No niin. Kuseskelleen sinne ja paskan tavara. 4:54 löysättiin koira. Tai Aku. Adolfia ei löysät. Nyt. Siellä on vähän paska. Aurinko nousee 5:19, kun se taisi olla. Siellähän setti. Ollaan katsomatta. Helvettikö pyörii pienellä alueella. Se pyörii tuossa noin vähän aikaa. Mutta eihän tuolla ollut kello nyt 5. Paskani tien päälle. Tuohon se veti tortut. Sitten se lähti. Jäljitys home. No. Kylläpä se löytyy. Mulla ei sitä parkkilamput saa tänään palaneen mulle. No onneksi mulla oli autos yksi, niin täällä ei palaa kuule parkit ollenkaan. Mulla on onneksi uusi hehko, niin katsotte. Vai onko jossakin muualla vika? Missä se muuten on? Se on tuolla. Vittu, mä hankalassa paikka. No nyt palaa ainakin yksi kappale. Täytyypä käy ostamassa, kun käyn kylällä. Katoin samalla öljyt ja nestet. Nestettä vuotaa jostakin tuosta, kun tuo pinaaria seinettiin tästä letkuliitoksesta. Mutta eipä tuo parjan ole varmaan. Menikö sinne 2 desiin? Että varmaan 2-3 kuukautta kyllä lisätty. No mihin se Aku meni? Se alkoi haukkua. Se vittu seurasi yön jälkeen. Lähti haukkuun. 7,5 metrissä päässä. Ja kello on 5:14. Tämä jänis todennäköisesti ei tule tien päälle tänne, että kun se on niin kaukana. No mistä tuon tietä? Mikähän vittu silloin eessä todennäköisesti. Jänis voipi, mutta on mulla haulikko matkassa ja panoksia matkassa, jos on kettu, saatana. Katsotaan, mikä se näyttäisi tänne käsin tulla. Nyt tulla haili. Kohta on varmaan tässä. Kääntypeskä. 300 metriä. En tiedä, menikö tuosta liitteen. En kyllä nähnyt mitään menee. Taisi tulla tien päälle. Tuonne käsin näkyy laukkavaako. Tästä meni ylittö, mutta minä näen. Mikähän se oli? Alkaa kyllä vaikuttamaan kettuja. Minä on iso lenkki etenkin. Laitanpa tuonne risteyksen. Vaitiiko se vittu sittenkin tietämään, että minä otan tästä nyt? No. Tuosta ei ole jäänyt. Mulla on ajanut tuosta kerran autolla. No, siinäpä se sopi reenat. Joo, tähän se hukkasi. Se nyt on pyöräyttänyt tuolta lenkkiä ja tuolla menossa. Että todennäköisesti vettää nyt täyttä sitten. Olikohan se olla tässäkin. Kyllä se vaikuttaa enikseltä. 20. päivä tänään tosiaan saapi koiraa päästä irti, mutta saapiko kettua ampua? 1.9. kummiskin saapi. Meinaan kettua saat ampua 1.8. alkaa.
mutta saapiko ajavalla korilampua niin kuin nyt? Täällä se on sanottu. Ajavan koiran käyttö on kielletty 1.3.–19.8. välisen aikana. Eikä silloin saa myöskään kouluttaa koiraa metsästykseen. Joo, tämmönen Wikipedia. No niin, jos se kettuu, niin se possautetaan. Tai yritetään ainakin. Tässä on kenraalihukka vähän vaikuttaa siltä, että se tuli tien päälle ja ties mihin laukkaan. On se todennäköisesti, että se on jänissä, kun se on tehnyt paloperä, kun Aku on käynyt tuolla käsiä tullut takaisin. Se ei ole kaukana tiestä. Todennäköisesti teki paluperät tuolla noin ja heppäsi sitten tieltä pois. Juro tuo. Herra paskantaa ja yrittää haistella, saata. Se tyhjentää suolta nyt. Mitä, onko ruikulilla? Mä tyhjennäks kaikki mahdolliset suolet. Noni. Joo, kylläpä sitä on tyhjä neuvo. Kyllä se sen hommannus. Kyllä se vaikuttaa jänikseltä. Jänis todennäköisesti kerkisi tehdä paluperät täällä näin ja sitten tuli tänne käsi johonkin. Todennäköisesti hyppäsi vain tuohon saatana ja me ojaan penkalle, ettei lähtenyt jatkaamaan. Niin koira nyt on tuolla. No siinäpä sekin hitti saa pitää. Se on kiertänyt koko alueen, että se ei tästä ole pois lähtenyt, siinähän se mennä. Niin, ja vaikea minun on sanoa, että miten se haisee tuossa soralla. Luulisi haisevan, mutta ei se välttämättä haise joka aamu. Ja joku koirat haistaa soralta paremmin kuin joku. Joku haistaa, mutta ei tajua sitä, ettei sitä vahvaa jälkeä mettästä, kun tässä haisee heikommasti. Aku kyllä hantlaa sen, että on se soraa teillä kehannut sitä. Ja niistä. Ja kettuhan on paljon helpompi ajaa. Se viittaa, että kun se on tehnyt hukaa ja ettei varmaan varttitumin tässä settinyt sitä, ettei se kettu ole. Olisiko jänistä lähtenyt paluperäillä mennyt täältä tietämättä ja täältä sitten lähtenyt? Nyt aivan niin kuin seuraa saatanaan jälkeen. Välissä menee yhtä toista ja välissä vaan hiljaa. No, katsotaanpa kohta, jos sieltä alkaa haukkukulmaa. Siellä tuli tien päällä, meni tien toiselle puolelle. Kyllä se vittuun kuulas. Varmaan todennäköisesti se jänis, kato. Nyt lähti haukkuna. Aha, mennäänpä tuonneksi. Keskeytyksiin se. No niin, mennee. Joo. En tiedä mitä satana. Tuli tuolta aika vauhilla tähän näin. Alkaako pojalla lehmä sitten virta vähissä? No niin, kyllä me heivattaan pois Aku. Aku. No niin, lähettää. No niin, lähdetään syömään. Se on ruoka-aika jo normaalisti tähän aikaan. No niin! Aku! Aku! No niin. Oho, hyvä! Oh, hyvä! Hyvä se riittää, 10 kilometriä melkein. Ei ajeta heti piippuun itseään. Ollaan reenaamassa. Kurkia tuolla pellolla. Oh.